Heipsan saa. Eli Tourujoen puisto. Luonnonsuojelupuisto Jyväskylässä. Aloitettiin se tällaisesta paikkaa, mihin oli vähän patoa ja muita kummallisia juttuja. Puisto oli kaikin puoli kohtuullisen siistis kunnos ja polut oli jonkinlaisessa kunnos. Hienoja vyöhykkeitä oli alueella. Ja joen vesi oli alhaalla ja hieman tummaa. Ja meinaavat kai joskus sen joenpohjan niin kunnostaa. Ja se olisi kyllä sille iso plussa. Joo, tällaisia hienoja polkuja, lautapintaisia oli. Siellä oli leveämpää polkua, sitten minä lapset sai mukavasti temmeltää ja erilaisia marjapensaita oli alueella. Ja tällainen kevyt silta ylittää tämän kyseisen puron kautta joen sitten. Tultiin sitten tällaiselle uudelle asutusalueelle ja siellä oli tällainen aika hieno leikkikenttä, johon oli tosiaan pitkillä ketjuilla nuo kiikut ja muutenkin semmoinen aikuisimmillekin sopiva. Samalla tosiaan, kun tultiin toista puolta jokia takaisin, niin tutustuttiin tähän uuteen alueeseen, ja johon oli tällainen hieno torni. Ja sitten siellä oli erikoista, että siellä oli semmoinen parkkirakennus, joka on tosiaan ylhäälle asti sitten parkkeerataan autoja. Suosittelen käymään täällä Tourujoen puistossa ja ihastelemaan vähän tätä torniakin sitten vielä matkan varrella. Et ihan kokemuksen arvoinen paikka. Huomattava tosiaan, että toinen puoli rannasta on sitten heikommalla polulla ja se on lapsille ja aikuisillekin huomattavasti vaativampi sitten. Kiitos.